Mä maanitteli minut tänne tulemaan ja kun olin tuossa kesällä puhumassa Isojoella, sieltä Sari Palmu soitteli mulle 3 kertaa ja sanoi, että tulenko puhumaan sinne Isojoelle. Niin mä sanoin, että nuorempana miehenä kun naiset soitteli, ensimmäisestä puhelusta lähdettiin välittömästi, mutta nyt läksi vasta 3. Se on se iän vaikutus näkyy siinä. Mutta todellakin Oulu on kiitoksia mahdollisuudesta tulla Ouluun. Vaimoni sisar asuu täällä perheen ja on täällä Oulussa. Olen käynyt viimeisen 30 vuoden aikana lukuisia kertoja, että ei tämä outo paikka ole. Ja todellakin kiitos mahdollisuudesta tulla tänne puhumaan. Suomi elää nyt sellaista aikaa, joka on Suomen kannalta äärimmäisen tärkeää ja vaarallinenkin, jos teemme vääriä päätöksiä. Se, että olemme NATO-jäseniä, se on erittäin hyvä asia. Mutta se on vaarallista, että Suomen kansantalouden tilanne on heikentymässä hurjaa vauhtia ja osittain omilla virheellisillä päätöksillä. Ensimmäisenä haluan nostaa esille tälläkin alueella esille nousseen sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen, tämän hyvinvointialuehomman, joka käytännössä on jo vaarantamassa terveyskeskusten paikkoja eri puolilla Suomea. Kotimaakunnassa niin Pohjois-Karjalassa 5 kuntaa menettää terveyskeskuksen. Olen kuullut, että täällä Pohjois-Pohjanmaalla on sama tilanne. Kävin Keski-Suomessa myös ja kävin Kuopiossa, eli Kuopion, mikä kuuluu Savo-Karjalan vaalipiiriin, siellä on sama tilanne Varsinais-Suomessa. Eli meillä on tilanne sellainen, että ihmisten, suomalaisten keski-ikä kasvaa koko ajan. Meillä on vanhusväestöä yhä enemmän, mutta terveyspalveluja puretaan. Eihän siinä ole mitään järkeä. Ja olen sanonut jo monessa tilaisuudessa, että ainoa tapa päästä eri tilanteen isännäksi on se, että me perumme nämä verohelpotukset ja varmistetaan se, että jokaisessa kunnassa on terveyskeskus, koska ilman lähihoitoa ei ole vanhusten huoltoakaan. Jos tässä tämä tehdään, niin eriarvoistetaan Suomi ja se on keskustalaisten kannalta, se on vihon viimeinen virhe. Sitä ei saa missään nimessä hyväksyä, eli meillä on nyt, aika on nyt se, että meidän pitää ymmärtää, mistä tässä on kysymys. Toinen asia on sitten tietenkin tämä Euroopan unionin käyttäytyminen Suomessa. Euroopan unioni hamuaa koko ajan lisää valtaa. On yrittänyt ottaa metsät komentonsa, vaikka se ei millään lailla kuulu Euroopan unionin tehtäviin metsäpolitiikka. Se on täysin suomalaisten omaa politiikkaa ja sellaisena se on pidettäväkin. Meillä on ennallistamisasetus, joka joku kuvitteli, että se on jo ohi, mutta se ei ole ohi. Se vain hyväksyttiin, se meni komissiossa muutettuna läpi tavallaan, se oli parlamentissa. Sen käsittely jatkuu niin sanotusta trilogissa, eli komission, parlamentin ja sitten näihin ministerineuvoston neuvottelussa jatkuu tämä käsittely edelleen. Ja ennallistamisasetukseen ei saa Suomi antaa vihreää valoa, ei missään tapauksessa. Suomen metsien käyttö kuuluu suomalaisille, samoin peltojen viljely kuuluu suomalaisille, eikä ole mitään syytä antaa Euroopan unionille periksi. Ensimmäinen varoitusmerkki oli se ennallistamisasetuksen ennen ennallistamisasetusta oli tämä niin sanottu elvytyspaketti, johon Suomi ikävä kyllä suostui. Äänestin sitä vastaan ja minua rangaistiin siitä. Miestä kun rangaistaan, niin rangaistus pitää kärsiä, mutta eurooppalaisten velkoja suomalaisten ei tarvitse maksaa. Se on sovittu jo liittymissopimuksessa ja Maastrichtin sopimuskin kieltää sen, että sitä ei saa olla. Yhteisvastuuta Euroopan velkoihin suomalaisilla ei ole. Kannattaa hyvät oululaiset muistaa, että se on totuus, joka ei siitä muutu miksikään. Suomalaiset eivät ole velvollisia maksamaan jonkun italialaisten asuntojen korjaamista. Seuraava esitys, mikä sieltä on tulossa, niin on tämä energiatehokkuusdirektiivi, jonka mukaan pitäisi ruveta korjaamaan taloja miljardeilla euroilla ja joutuu jokainen suomalainen kärsimään siitä, ellei korjaa. Siihenkään ei ole mitään laillisuuspohjaa olemassa. Siinä pitää eduskunnan olla terävänä, eikä sitä saa hyväksyä. Energiapolitiikka on myös äärimmäisen tärkeä. Täällä Oulussa on valtavasti energian käyttöä, kun täällä on kasvava kehittyvä maakunta ja maakuntakeskus. Ikävä kyllä väärillä päätöksillä. Suomessa on turve on heitetty romukoppaan, sitä ei saisi enää käyttää. Mutta kun katsomme, mitä on tapahtunut, kun turve ollaan lopettamassa, se käytännössä tarkoittaa sitä, että Suomessa metsäteollisuutta ajetaan alas. Eilen tuli tieto, että Stora Enso sulkee Sunilan tehtaan. Ja meillä palaa ensi talvena, kun turvetta ei saa käyttää enää. Se on veroteknisesti tehty liian kalliiksi. Se tarkoittaa suomeksi sanottuna sitä, että Suomesta poistuu suurin piirtein markkinoilta puutavaraa niin paljon, että Kemiin rakennettava iso kombinaatti, mitä Metsä Group rakentaa parhaillaan, samanlainen, mikä Äänekoskella oli, sen verran poltetaan puuta energiaksi kaasuna taivaalle ilman minkäännäköistä hyötyä tälle kansakunnalle. Suomi elää metsästä edelleen ja Suomi jatkaa tällä linjalla. Jos metsiä hakataan poltettavaksi, se on Suomen kansantalouden kautta miljardien arvoinen valtava vahinko.
Ja jos tällä menolla jatketaan, se tarkoittaa sitä, että Suomi on joutumassa taloutensa kanssa todella suuriin vaikeuksiin, koska olemme velkainen valtio. Kuten hyvä ystäväni Pekka Aittakumpu äsken totesi, että 10 miljardia vuodessa tulee lisää velkaa vielä tämän vaalikauden ajan joka vuosi. Sehän tarkoittaa sitä, että velkamäärä ylittää Suomen sietokyvyn, jolloin Suomen korko lähtee nousemaan, kun luottoluokittajat eivät Suomeen luota. Se tarkoittaa sitä, että suomalaisten talousasema heikkenee koko ajan. Turve pitää palauttaa kotimaiseksi energiaksi, siltä pitää poistaa kaikki verot, ja tällä varmistamme sen, että metsäteollisuuden raaka-ainehuolto toimii. Jos emme tee tätä, niin joudumme tyytymään siihen, että elintaso laskee. Se lähiaikoina tulee vaikuttamaan perheiden talouksiin, koska kotitaloudet ovat ensimmäinen kärsijä, kun kustannukset nousee ja korot nousee. Velkaantuneelle valtiolle se on valtava vahinko. Tämän takia keskustan pitää nyt pikkuhiljaa ruveta heräämään prinsessa Ruususen unesta ja ruvettava nousemaan puolustamaan suomalaisen maaseudun elämisen olosuhteita. Kylmä tosiasia on se, että jos keskustan politiikka siinä, että menemmekö kaupunki tai maalle tai missä me olemme, se on aivan väärä ajattelutapa. Keskustan pitää puolustaa elinvoimasta Suomea kaikkialla. Niin täällä Oulussa, koko Pohjois-Pohjanmaalla, yhtä lailla Utsjoella, kuten Ilomantsissakin kotikunnassani. Jos me emme tätä tee, niin sitä ei vasemmisto, eikä vihreät, eikä kokoomuskaan varmasti tee. Heitä ei joku Ilomantsi tai Utsjoki kiinnosta pätkääkään. Sen takia keskustan pitää nousta maaseudun alueiden puolustajaksi, ihmisten hyvinvoinnin puolustajaksi, metsien käytön puolustajaksi, maatalouden puolustajaksi, kaiken tämän puolustajaksi, joka on meille ollut vuosisatoja tärkeä, jonka varaan suomalainen hyvinvointi on rakennettu. Jos emme pidä huolta siitä, että tässä maassa ei ole omaa leipää syötävänä omia elintarvikkeita, tässä just ollaan jakamassa erinomaisia suomalaisia perunoita ihmisten ruokapöytiin, sellainen kansakunta, joka ei huolehdi omasta elintarvikehuollostaan, sille käy huonosti. Tämän takia perheviljelmiin perustuva suomalainen maatalous on pelastettava ensinnä sillä, että puramme byrokratiaa sen ympäriltä mahdollisimman paljon. Sen jälkeen pidämme huolen siitä, että maanviljelijä saa oikeudenmukaisen osuuden markkinoilta tulevasta rahasta. Ja sitten se, että pystymme rakentamaan tulevaisuuden sen varaan, että maatilat pärjäävät. Tällä menolla, jossa tiloja kuolee 2-3 kappaletta joka päivä, niin olemme kohta tilanteessa, että olemme tuontielintarvikkeista riippuva valtio. Ja tällaisena epävarmana aikana se olisi valtavan suuri virhe. Tämän takia tämä kokonaispaletti, terveyskeskukset jokaisessa kunnassa, metsät pidetään omassa hallussa koko valtion päätöksellä niin, että Euroopan unioni ei tänne niitä tule määräilemään. Sitten pidämme huolen siitä, että voimme syödä suomalaista ruokaa aina ilman, että pelkäämme Euroopan unionin tulevan tänne, eikä meidän tarvitse heidän velkojankaan maksaa. Ja viimeisenä energiapaketissa, kuten alussa sanoin, niin tämä turve pitää palauttaa täyteen kunniaan. Joka ainoa puukuitu, olkoon sitten sellupuuta tai tukkipuuta, se pitää mennä sahalle tai sellutehtaalle, jossa se tämän kansantalouden selkä rakennetaan. Kaikki Suomen hyvä hyvinvointiperusta on rakennettu suomalaisten metsien varaan. Ja nyt sitä ollaan tuhoamassa. Ja on hyvin ikävä tilanne Suomessa sikäli, kun joudumme tämän hiljaa vierestä katsomaan, ikään kuin mitä emme voisi tehdä. Sehän ei pidä paikkaansa. Me pystymme tämän asian hoitamaan, se vaan vaatii, että Euroopan unionin politiikan on muututtava ja suomalaisten meppien ja suomalaisten ministerien pitää yksiselitteisesti selkeästi ajaa suomalaisten asiaa, eikä olla Euroopan unionin komission käsikassarana lisäämässä valtaa Euroopan unionin komissiolle. Luin äsken netistä uutisen, että susipolitiikkaan on tulossa muutos, tämä lohduttavana tietona teille arvoisat oululaiset. Nimittäin Euroopan unionin komission puheenjohtajan ponin oli susi syönyt ja kuulemma nyt tulee helpotuksia susipolitiikkaan, että ei tarvitse metsästäjiä enää koiria susille syöttää, kun komission puheenjohtajan ponin oli susi syönyt ja oli kuulemma todennut, että nyt politiikan pitää muuttua. No on siinä jotain hyötyä, että näin kävi, mutta kyllä metsästys on suomalainen kansallinen harrastus ollut kautta aikaan, se kuuluu meidän perinteeseen ja sekin pitää olla vahvaa ja suurpetopolitiikka pitää myös saattaa niin, että maaseudulla voi turvallisesti elää yhtä lailla kuten maaseudun kaupunkien ulkopuolellakin. Se on ihan sama, olkoon missä tahansa. Mutta ei tämän enempää tällä kertaa. Kiitoksia arvoisat oululaiset, kiitoksia Urho Haholle sitkeydestä, kun hän soitti mulle monta kertaa, että tulenko Ouluun. Minähän lupasin ja minähän tulin. Ja todellakin toivotan teille kaikille oikein hyvää alkavaa syksyä ja parhaita voimia. Pidetään Suomi lämpimänä, olkoon sitten Oulu tai Ilomantsi, että Utsjoki ei sillä ole väliä.
koska vain suomalaiset ovat kansakunta, joka pitää Suomesta huolen. Euroopan unionista ei tule tekemään. Kiitos.